insamlingarna som nu tuomista ympäriinsä ja Meillä oli aikoinaan työpaikalla vastaavanlainen keräys ja sitä kautta se tuli tutuksi joitakin vuosia sitten. On niin paljon perheitä ja lapsia, ketkä ei välttämättä saa jouluna paketteja. Mä oon lahjoittanut useampana vuonna, mutta en mä nyt ihan tarkkaan muista, että montako vuotta. meillä on perheeseen kuuluu 3 jäsentä ja jokainen ostaa oman ikäisellensä. Me vanhemmat siis ostetaan sitten vähän tytöille ja pojille sitten sen mukaan, että sitä yritetään. Se on sellainen varma joulumieli, hyvä mielentuoja. Työnantajaa kysyttiin, että lähdetäänkö mukaan tämmöiseen projektiin tai hyvän tekeväisyystempaukseen ja konkreettisesti näkee, että tämä menee oikeasti niille, jotka sitä apua tarvitsevat. Mulla on tässä nyt 4 lapselle valitsen lahjaa. Näitä tullaan hakemaan tänään sitten tästä toimistolta meiltä, niin poikkeuksetta niin tosi paljon tuo iloa ja hyvää mieltä perheille. Että